Ai, olinpa onnekas. Tänne se! Sormus kuuluu pojalle! Näpit irti! Minun! Heti takaisin, mene! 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 Hillitse itses! Mä voi! Marua on liian hyvää! Milli, lakkaa kerjäämästä huomiota ja tule heti paikalla ulos! En! Olen kyllästynyt sekopäisiin, patriarkaalisiin, aristokraattidiktaattoreihin. Sormus on minulla, kuningatar olen minä. Minua ei komennella. Avain! Onko avainta? Hei, anteeksi tämä tunkeilu. Sait tarpeeksesi huutavista, tappelevista ja määräilevistä ihmisistä vai mitä? Tiedän mitä ansaitsisit. Nousta viimein johtoon. Voin antaa sinulle sen voiman. Jos siis haluat. Milli! Ei, vaan minä olen sormusten valtiatar. Halusitteko siis tapella? Hyvä on! Tapelkaa kuin sudet! Mitä ihmettä? Adrian, lähde pakoon! Päinvastoin, jää! Sinustahan ne tappelevat! Marinette! Mene jonnekin turvaan! Natalie, huolehdi hänestä! Hain apua! Onko isovanhemmat aina näin monimutkaisia? Joskus. Korjataan tämä. Tiki, pilkut! Jää! Tervetuloa päätapahtumaan! Tässä nurkassa on Johnny Ranskis Grosset, pohjoisen ihme. Hän saa vastaansa Emil Herttua Grahamin, Albionin kauhun. Paras pappasusi vieköön Adrianin mukanaan! Päälle! En minäkään, sinä näytät kyllä ottelevan kahi! En se minä ole, olen menettänyt kehoni hallinnan! Vihdoin Adrian saa tietää, kumpi hänen isoisistaan on vahvempi, koska ilmeisesti se on tärkeintä. Voit jos tuhoatte toisenne kokonaan ja hän saisi vihdoin päättää omasta elämästään. Mikset sä vaan muutu ja tuhoa koko roskaa sun voimilla? Mut sit mä paljastuisin Cat Noiriksi. No rentoudu sitten ja nauti mun kanssani näistä Oi herkuista. sentään, nörin anteeksi pyytöni! Minäkin olen pahoillani! Oi, aiemmin olitte sisukkaampia. Valitaan, ei ollut tarkoitus! Pahoittelen! Ei hätää, kaikki on pian taas ennallaan. Ladybug, auta meitä! Tuo ei käy laatuun, ei tunkeilijoita kehään.